Tosiaan, Kalle Tervo, olen minä STM:stä hallitusneuvos. Miltäs näyttää? Tuliko mun kalvot näkymiin? Kyllä. Loistavaa, kiitos. Vähän jännittelin tätä on selaimen kautta tässä Teamsillä. Lisäksi mä jännittelin sitä, mä katsoin ohjelmaa, ja siinä oli sille, että 9.00-10.45 Kalle Tervo, me luolen varautunut 15 minuuttiin, enkä näin pitkään, mutta onneksi se tosiaan olikin sen koko osuuden, eikä minun osuuteni osa. Juridisia lähtökohtia olisi luvassa. Juridiikkaan pykäliä, niin ajattelin sitten ensimmäisen kalvoon laittaa muutaman pykälän näkyviin. Kaikki valtionavustustoiminta perustuu valtionavustuslakiin, joka on yleislaki, joka antaa pohjan tosiaan kaikille valtionavustustoiminnalle. Lisäksi näihin hankkeisiin, joita nyt käynnistellään, sovelletaan tämän vuoden alussa voimaan tullutta asetusta, valtioneuvoston asetus sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämishankkeiden valtionavustuksista vuosina 2020-2023. Se on sellainen asetus, joka antaa lähinnä sellaisia puitteita sille, että miten sosiaali- ja terveysministeriö on voinut valtionapuviranomaisena nämä avustukset myöntää miten ne tullaan myöntämään ja muuten sellaisia enemmän ehkä niin kuin viranomaiseen kohdistuvia menettelytapoja ja täsmennyksiä, toki jotain merkitystä myös hanketoimijoiden kannalta. Valtionavustuslaki on kyllä sellainen, että siinä on ihan hankkeen kannalta monella tavalla hyvinkin olennaista. Siinä säädetään valtionavustusten hakemisesta, myöntämisestä, valtionavustuspäätöksestä, avustuksen käytöstä. Ja sitten jos tulee ongelmia, niin myös hankalista asioista, avustuksen palauttamista, takaisinperinnästä, valvontatoiminnasta. Koko valtionavustussääntelyn tavoitteena on se, että ne avustusrahat tulee käytetyksi sillä tavalla, että niillä saadaan sitä hyvää aikaa, jota yhteiskunnallisesti kulloinkin toivotaan ja tavoitellaan. Ja toisaalta tavoitteena on myös hyvä taloudenhoito, eli että rahat tulee käytettyä tehokkaasti siihen, mitä tavoitellaan. Mä vähän suunnittelin, että mulla olisi ollut tässä esityksessä vain yksi ainut dia, ja jos näin olisin toiminut, niin se olisi ollut tämä seuraava dia, se on mun paras juridinen vinkki näihin valtionavustusasioihin liittyen. Tulee tässä. Perehdy päätökseen. Sitten kun nämä valtionavustuspäätökset valmiiksi saadaan ja te saatte ne, niin todella päätös kannattaa lukea hyvin ja huolehtia siitä, että vielä riittävän hyvin siellä hankkeen puitteissa tiedetään laajemminkin, että mitä siellä päätöksessä oikein lukee. Se valtionavustuspäätös on noita äsken mainittuja lakeja ja asetuksiakin paljon olennaisempi tämän hankkeen kannalta, aivan olennainen. Se määrittää, että miksi avustus on ylipäätään myönnetty, ja mihin tarkoitukseen, ja että milloin sitä rahaa saa käyttää, sen avustuksen käyttöaika. Päätöksen vastainen toiminta voi johtaa avustuksen maksun keskeytykseen tai velvollisuuteen palauttaa jo saatua avustusta takaisinperintätoimiin. Et se on erittäin tärkeää ymmärtää, että mitä siellä lukee ja miten noudatetaan päätöstä. Se velvoittaa avustuksen saajaa. Ja sitten, jos on sen kaltainen hanke, että on se avustuksen saaja hankehallinnoija ja sitten useampia osatoteuttajia, niin hankehallinnoijan kautta sitten huolehditaan siitä, että se velvoittaa sitten kaikkia osatoteuttajakin osaltaan. Eli se on velvoittava. Mutta kääntöpuolena, niin se velvoittaa myös ministeriötä valtionapuviranomaisena. Se on siitä hyvä, että ei voi tulla sitten semmoista tilannetta, että täältä tulisikin sitten päätösten antamisen jälkeen niin kuin jotain yllätysvetoja, että ei, että vaikka päätöksessä sanottiinkin noin, niin nyt tehdäänkin näin, vaan se, niin siihen pystyy myös sitten luottamaan, että tähän sitä rahaa saa käyttää tämän käyttöajan. Kuten sanottu, niin siihen kannattaa laajemminkin perustua, että perehtyy tähän päätökseen, että se on olennainen hankkeen johdolle, hankkeen talousihmisille,
projektipäälliköille tai miten organisoidaankaan ikinä erilaiset projektit, mutta ihan sitten myös semmoiselle projektihenkilöstölle, että siitä, että riittävän laajasti jaellaan keskeinen informaatio, että mitä siellä päätöksessä on ja vaikkapa tämän tyyppisiin tilaisuuksiin osallistutaan, niin se on hirmu tärkeää. Tähän tallennetaan, niin jälkeenpäinkin kannattaa suositella näitä katselemaan niiltä osin, kun päätöksen sisältöjä avataan. Se on info, joka on tarpeellista ihan koko hankehenkilöstölle monelta osin. Vaikka semmoinen esimerkki, että sitten kun hanke on hyvässä käynnissä ollut jonkun aikaa ja sitten siellä aletaan pohtia, että olisi kyllä aika hyvä, jos meiltä vaikka sellainen 3 hengen porukka lähtisi opintomatkalle johonkin naapurimaahan, jossa on hyviä tämmöisiä henkilökohtaisen budjetoinnin malleja jo käytössä, ja mietitään, että onko tämmöisen matkan sitten kustannukset avustuspäätöksen mukaan, tai ylipäätään, niin onko ne hyväksyttäviä kustannuksia, voidaanko ne avustuksella kattaa, niin todellakin sieltä avustuspäätöksestä niin vastaus tähänkin löytyy. Ja muihin tämän tyyppisiin kysymyksiin, että mitkä ovat hyväksyttäviä kustannuksia, mitä sillä hankerahalla saa tehdä ja mitä ei. Siellä päätöksessä määritellään erityisesti muun muassa seuraavia asioita, mihin sitä avustusrahaa saa käyttää, eli mitkä on hyväksyttäviä kustannuksia. Tästä Avin Tuula ja Jaana kertookin vielä merkittävästi tarkemmin. Sitten päätöksessä on listattu paitsi hyväksyttävät kustannukset, niin siellä on myös erikseen listaa, mitkä nyt ainakaan ei ole hyväksyttäviä kustannuksia selkeyden vuoksi. Talouden ja hallinnon menettelytavoista, kirjanpidosta, hankinnoista, työajan seurannasta on päätöksessä ehtoja. Sen osalta pikavinkit on ehkä sellaiset, että kannattaa alusta asti pitää huolta siitä, että hankkeen menot, kaikki mihin avustusta ajatellaan käytettäväksi, menee kirjanpitoon sillä tavalla, että ne on helppo löytää, ne on helppo eritellä muista, niillä on oma kustannuspaikka ja sitä kautta ne on helposti sieltä todennettavissa. Hankinnoista, hankintalakia täytyy muistaa, noudattaa. Eli silloin kun käytetään tätä valtiolta tullutta avustusrahaa, niin vaikka organisaatio olisi sellainen, että muuten hankintalaki ei tule sovellettavaksi, niin avustusrahaa käytettäessä tulee hankintalakia noudattaa. Ja päätös velvoittaa myös kilpailuttamaan myös pienhankinnat. Et kun on yli 20 000 euron hankinnasta kyse, niin pitää useampi tarjous pyytää. Työajan seuranta siinäkin heti alusta saakka sellaiseksi, että pystytään osoittamaan, että se työ on aidosti kohdistunut hankkeelle sellaisella henkilöllä, joka sitten tekee jotain muuta kiinni ja sitten hanketoimia, niin jotta on selkeä, että mikä on sitä, joka voidaan tällä hankerahalla kattaa. Joillekin hankkeille saatetaan päätöksessä asettaa jonkin tyyppisiä erityisehtoja, jotka täsmentää sitä, että nyt jollain soi puhelin, jotka jotenkin täsmentää sitä, että millaisia hanketoimia erityisesti tulisi hankkeessa tehdä. Raportoinnista hankkeen aikana ja sen päätyttyä on ehtoja. On tärkeää huomioida jo hankkeen suunnitteluvaiheessa jo nyt niin se, että miten tästä raportoidaan, että aletaan kerätä alusta saakka oikea tieto talteen ja se on sitten helppo raportoida niin hankkeen aikana kuin sen päätyttyä. Hankesalkun käyttö liittyy muun muassa tähän. Sitten useita muita yksityiskohtia pienempiä on ehtoa tekijänoikeuksista. Sellaisin kun hankerahalla syntyy jotain tuotoksia, niiden tulee olla vapaasti hyödynnettävissä ja muuta sen tyyppistä. Jos tähän päätökseen ja muuten, että mitkä on sallittuja hanketoimia ja mitkä ei, niin on jotain epäselvää, niin kannattaa ajoissa kysyä neuvoa hankkeen vastuuhenkilöiltä, niin THL:n päästä kuin STM:n päästä saa aina kysyä neuvoa, mutta kannattaa kuitenkin aina ensin vilkaista, että mitä siellä päätöksessä itse asiassa tästä sanotaan. Monet asiat löytyy sieltä kuitenkin aika hyvin. Sitten jos käy niin, että huomataan sitten, että no hankkeessa pitäisi kyllä tehdä jotain sellaista, mikä tämä päätös ei nyt vaan mahdollista, niin siitäkin kannattaa olla yhteydessä ja sitten asiaa voidaan käydä läpi, että miten se on järkevintä toteuttaa
Ja jos ne toimet on sellaisia, että totta, että ne todella sopisi hyvin ja totta, että ne ei mahdu tämän päätöksen sanamuotoon, niin silloin on mahdollista myös hakea sitten päätöksen muuttamista STM:n suunnalta. Ja sitä kautta sitten mahdollistaa sellaisetkin jutut. Joskus kun hankkeessa päässään pidemmälle, niin näinkin voi käydä, että ymmärretään, että sittenkin tällainenkin on tarpeen. Vielä pari sanaa hankkeen hallinnoinnista. Ja sitten onkin mun sanallinen arkku jo tyhjennetty. Näissä henkilökohtaisen budjetin hankkeissa osa hankkeista käsitykseni mukaan tulee olemaan sellaisia, että siellä on vaan se niin kuin yksi avustuksen saaja, joka yksin toteuttaa sitä hanketta, mutta monet on sen kaltaisia, että on avustuksen saaja ja joukko muitakin toimijoita, jotka toteuttaa sitä hanketta. Täällä on perusteltu erityisesti, että avustuksen saaja voidaan kutsua hankehallinnoijaksi, ja ne muut toteuttajat on osa toteuttajia, jotka sitten saa osan siitä avustuksesta käyttöön, ja jotka sitten yhdessä toteuttaa niitä hanketoimia, ja yhdessä jakaa sitä STM:n myöntämää avustusta keskenään. Nämä hankehallinnoinnin menettelyt kaiken kaikkiaan niin yhden toteuttajan hankkeen kuin sitten tämmöisen laajemman hankekokonaisuuden osalta vastaa hyvin pitkälti viime eduskuntakauden näitä kärkihankkeita, että saattaa olla, että hyvin linjoillaan monia kokeneita hankeihmisiä, niin samantyyppistä on luvassa kuin siellä. Ehkä niin, että tällä kertaa ollaan pyritty vielä hiukan enemmän tekemään malliasiakirjoja ja ohjeistusta, jotka on tarkoitus vielä entisestään helpottaa tätä juttua, ja joitain menettelyjä on pikkusen pyritty keventämään, että hankehallinnon byrokratia pysyisi kohtuullisena. Toisaalta tarkoituksena kuitenkin on, että hommat hoidetaan alusta asti sillä tavalla kuntoon ja varmistellaan, että ei tule jälkikäteen selvitettäviä ongelmia, ja tästä toki jonkun verran syntyy paperityötä ja semmoista hyvää byrokratiaa, joka varmistaa sen, että pysytään oikeilla poluilla. Joustojakin löytyy, että mitään turhia papereita me ei pyydetä, ja aina olla valmiit perustelemaan, että miksi me mitäkin paperia pyydetään siltä osin, kun ne ihmetyttää. Se itse valtionavustuspäätös osoitetaan silloin, kun on useita osatoteuttajakin hankkeessa, niin sille varsinaiselle hankehallinnoijalle. Hankehallinnoijalla on monia tehtäviä, monia erityistehtäviä. Totta kai siltä osin, kun hankehallinnoija itse toteuttaa sitä hanketta, ne omat hanketoimet, mutta sitten hankkeen koordinointia, sen hankkeen toimijoiden välisen yhteistyön järjestämistä. Hankehallinnoija kokoaa maksatushakemukset yhteen ja lähettää ne sitten eteenpäin aville, joka sitten maksaa niiden perusteella avustusta aika ajoin. Ja hankehallinnoija vastaa myös hankkeen asiakirja-aineiston säilyttämisestä. Sitten vielä hankkeen jälkeenkin kaikki aineistot on säilytettävä peräti 10 vuoden ajan, ja myös vastuut säilyy sen saman ajan. Tämä hankehallinnoijalla on melko paljon valtaa ja sen myötä myös paljon vastuuta. Siksi tuossa on tuo hämähäkkimies tästä asiasta muistuttamassa. Ehkä hankehallinnoija muutenkin vähän niin kuin hämähäkkimies pitää siellä sitä verkkoja yllä siinäkin mielessä. Sitten jos tulee jotain jälkiselvittelytoimia, tämmöiset takaisinperintätoimet ja muut, niin ne kohdistuu kanssa ensisijaisesti siihen hankehallinnoijaan. Että hankehallinnoijalla on monta hyvää syytä olla siellä tarkkana ja kantaa hyvin vastuunsa. Sopimusavustusten siirrosta on tuolla vielä viimeisenä pallukkana. Silloin kun hankkeessa on useampi toteuttaja, niin hankehallinnoijan on tehtävä jokaisen osatoteuttajien kanssa tämmöinen sopimus avustuksen siirrosta. Se on se elementti, joka tuo nämä valtionavustuspäätöksen ehdot kaikilta osin velvoittamaan myös niitä osatoteuttajia. Meiltä saa mallin siihen, että millainen se sopimus kannattaa olla, mutta sitä saa toki muokkailla sen mukaan, miten parhaaksi sitten hankkeessa katsotaan. Se on aivan olennainen palikka tässä kaiken kaikkiaan.
välillä joissain hankkeissa ajatellaan sitten sillä tavalla, että jonkun toteuttajan osalta niin kun ei siirretäkään avustusta, vaan ostetaan palveluita joltakin toimijalta, ja se on, että tämmöinen joku toimija on sillä tavalla mukana. Sekin on täysin mahdollista, mutta silloin kun on laajemmasta semmoisesta osallistumista siihen hankkeeseen kyseessä, niin vahvasti kyllä suosittelen tätä avustuksen siirron mallia. Tämä avustuksen delegointi on parempi kuin semmoinen laaja ostopalvelumalli. Tässä mallissa vastuut on selkeämmät ja toiminta on yhdenmukaisempaa kaikin puolin. Tätä hämähäkkimies vahvasti suosittelee. Yes. Ei, luulen, että sanoin kaiken, mitä piti, että kiitos vaan omasta puolestani ja hämähäkkimieskin siinä kiittelee. Ja oikein hyviä onnistuneita hankkeita.